se olisi sitten Black Friday, eli musta perjantai, kuten kuvasta näkyy. Täällä Helsingissä syömishäiriöiset, ilmastoahdistusta potevat nuoret polttelevat kannabista. Näin ainakin keskustan kansanedustaja Anne Kalmari kirjoitti, ja hänen sen luulisi tietävän, kun kipua nuo eduskuntatalon portaat harva se päivä. Toista se on maalla, jossa mainiot teinit päräyttävät aamuisin hoitamaan hevosia Mönkijällä ennen kouluun menoa ja ampuvat ensimmäisen hirvensä 12-vuotiaana. Tosin Kalmari on sitten pahoitellut sanomisiaan. Ei se vissiin ollut ihan Mönkijä, eikä se hirvikään ihan ensimmäinen. Valtion omistajaohjausministerin posti tai pesti, mitä vaan, on hankala, se on huomattu. Mutta kriisiviestinnän kultainen sääntö olisi jälleen toiminut, kun maito kaatuu tai kumisaapas hörppää vettä. Kannattaisi kokeilla ihan ensimmäiseksi totuutta ja koko totuutta. Veikkaan, että tarina jatkuu viimeistään ensi viikolla, kun opposition välikysymys tulee eduskunnan käsittelyyn. No, meiltä kysytään, miksi perussuomalaiset eivät yhtyneet muun opposition välikysymykseen. No tietysti siksi, että perussuomalaisten ei tarvitse kysyä mitään. He tietävät muutenkin, että postin ongelmat johtuvat hallituksen maahanmuutto- ja ilmastopolitiikasta. Palkkaneuvotteluissa päästään vihdoin tositoimiin, kun teknologiateollisuus ja teollisuusliitto lähtevät hakemaan vauhtia valtakunnansovittelijan toimistosta. Entinen valtakunnansovittelija, nykyinen teknologiateollisuuden työmarkkinajohtaja Minna Helle kävi sieltä ottamassa vauhtia ja tutustumassa vanhaan työpisteeseensä jo keskiviikkona Sähköliiton kanssa. Teollisuusliiton Riku Aallon mukaan enää pitäisi sopia palkoista, pikku asia siis jäljellä. Minna Helteen mukaan taas kilpailukykysopimuksen kustannusvaikutus on 1,4%, joten kun noin yleensä palkkatarjouksen ja palkkapyynnön ero on 2% luokkaa, niin haarukaksi saadaan 3,4%. Siitä kun sovittelija panee kirkon keskelle kylää, tulee 1,7% palkan korotukseksi. Siis ei tämä nyt niin vaikeaa tämä työmarkkinamatematiikka ole. Mennäänpäs nyt siitä mokaman suon yli, että heilahtaa. Jalkapallohuuhkajien ensi kesän EM-lohko arvotaan sitten lauantaina. Ja vaihtoehtoja on kaksi. Mennäänkö Pietariin ja Kööpenhaminaan vai Bakuun ja Roomaan? Pietarissa huono puoli olisi se, että siellä joutuu kinaamaan isäntämaan fanien kanssa. Azerbaidžanissa sellaista ongelmaa ei ole, kun kotijoukkue ei päässyt kisoihin, joten eiköhän siitä lähdetä, että mennään Bakulla Bakuun. On ensin Pietari Moskovaan.